Hei äiti! No mitä Vertti? Mikä tää on? Se on kuumemittari. Wow! No ne mittaa iso veikka kuume. Se on... Hei iso veikka! Mitä sä... Mitä helvettiä täällä huudetaan? Kulta, sinä lupasit, että sinä heität tuon pois. No minä Jarkko valehtelin sinulle. Minullakin on omat tarpeet. Mutta sinä et tarvitse sitä. Mitä tää niinku oikeesti on? Isä voi kertoa. No niin. Eli Vertti, tämä on tosiaan Action Pack. Wow! Action Pack! Mitä se tekee? Nyt voit heittää tämän puvun parvekkeelta alas. Ja tästä tulee laskuvarjo. Laskuvarjo! Jolloin puvulle ei käy mitään. Ole hyvä, Vertti. Wow!